Hei, tänään puhutaan siitä, miten liikunta vaikuttaa aivoihin ja oppimiseen. Mun nimi on Minna Huotilainen ja mä oon aivotutkija Helsingin yliopistosta ja Kikero-verkostosta. Ja tämä luento kuuluu myöskin Smart Movesin ja UKK-instituutin toimintaan. Ja jos mietitään, että millä tavalla tämmöinen ihan lyhyt liikuntatuokio vaikuttaa henkiseen suorituskykyyn, niin sitä voisi testata vaikka näin. Osa oppilaista pelaa vaikka koripalloa muutaman minuutin ajan ja toiset oppilaat istuu paikallaan. Sen jälkeen testataan. Tehdään vaikka muistitesti tai tehdään vaikka tarkkaavaisuustesti ja katsotaan, että kummat saa parempia pisteitä. Ne, jotka harrasti juuri äsken liikuntaa vai ne, jotka istu paikallaan. Mitäs arvelette? No, mä voin paljastaa, mikä on vastaus. Vastaus on se, että ne, jotka juuri äsken pelasi koripalloa, saa todennäköisemmin parempia pisteitä. Voidaan tehdä tällaisia älykkyystestejä tai voidaan tutkia oppimista. Ja molemmissa nähdään sama vaikutus, eli pieni, lyhyt liikuntahetki, jopa ihan vain muutama minuutti ennen sitä testaustilannetta tai oppimistilannetta, vaikuttaa positiivisella tavalla tähän suoriutumiseen. No mistä tämmöinen voi johtua? Ajatellaan, että se johtuu niistä muutoksista, jotka aivoissa tapahtuu liikunnan seurauksena. Aivoissa tapahtuu niitä aika paljon, kun me harrastetaan liikuntaa. Eri välittäjäaineet siellä aivoissa. Sinne tulee erilaisia uusia välittäjäaineita, esimerkiksi dopamiini ja serotoniini on sellaisia, samoin hermokasvutekijä on sellaisia aineita, joiden vapautuminen aivoissa kiihtyy liikunnan seurauksena. Hyvin nopeasti, jo parikymmentä sekuntia liikuntaa ja näissä aineissa aletaan nähdä muutoksia. Ja nämä on sellaisia aineita meidän aivoissa, jotka vaikuttaa paitsi tietenkin siihen liikuntasuoritukseen, niin ne vaikuttaa myös meidän henkisen suorituskykyyn. Tässä näkyy esimerkkinä hiiriä, joilla on tämmöinen oppimistehtävä. Näiden hiirien tehtävänä on muistaa reittejä semmoisessa sokkelossa, ja osa hiiristä pääsee liikkumaan, ja osan hiiristä pitää opetella nämä asiat paikallaan. Ja siellä nähdään, että ne hiiret, jotka pääsee liikkumaan, niin ne tekee vähemmän virheitä kuin ne hiiret, jotka paikallaan joutuu tekemään tätä oppimista. Ylipäätänsäkin paikallaan tapahtuva, istuviltaan tapahtuva oppiminen ei ole ollenkaan parasta oppimista, vaan aktiivinen, sellainen oppiminen, missä me itse ollaan aktiivisia, myös fyysisesti aktiivisia. Jo pelkästään sillä, että me noustaan seisomaan, kun me yritetään oppia uusia asioita, niin jo pelkästään sillä on positiivinen vaikutus oppimiseen. No mitäs tästä nyt voisi muistaa sitten? Ainakin se, että jos sä tarvitset älyäsi, niin sun kannattaa aktivoida aivot liikkumalla ensin joitain minuutteja. Jos sä oot menossa esimerkiksi kokeeseen, niin kannattaa mieluummin seisoskellen tai kävellen odotella sitä kokeen alkua kuin pelkästään istuma-asennossa. Samoin jos täytyy oppia jotain vaikeaa, jos tuntuu, että nyt mä en ymmärrä, miksi mä en tajua tästä yhtään mitään, niin liikkuminen saattaa auttaa. Aktiivisuus auttaa siihen. Vähintään se, että nousee seisomaan tai lähtee ulos hetkeksi aikaa kävelylle tai jollain tavalla aktivoi itseänsä fyysisesti, niin se auttaa myöskin sit siinä oppimisessa. Ja musiikki ja tanssi on sellaisia asioita, jotka myöskin sitoo meitä yhteen, eli sillä ei ole pelkästään vaikutusta meidän kognitiivisiin taitoihin ja muistiin ja tarkkaavaisuuteen, vaan myös meidän sosiaalisuuteen. Musiikki ja tanssi on tehokkaita aktivoimaan meitä ja sosiaalistamaan meitä. No sitten jos me ajatellaankin sitä, että miten tämmöinen pitkäkestoinen liikunnan harrastaminen vaikuttaa aivoihin, niin nähdään, että liikunnan harrastamisella on positiivisia, myönteisiä vaikutuksia meidän kognitioon, eli siis meidän muistitaitoihin, meidän tarkkaavaisuustaitoihin, oppimistaitoihin. Jos me tutkitaan liikuntaa harrastavia henkilöitä, ja sitten me verrataan heitä semmoisiin, jotka ei harrasta liikuntaa, niin me nähdään, että näillä liikunnan harrastajilla on keskimäärin paremmat pisteet muistitesteissä ja tarkkaavuustesteissä ja oppimistesteissä. Tämä on vähän vastoin niitä stereotypioita, mihin me ollaan totuttu, eikö olekin? Meillä on vähän sellainen ajatus, että se luokan älykkäin tyyppi, niin se on sellainen joku rillipäinen kaveri, joka pelkää palloa tai päinvastoin sitten se liikuntaryhmän tai liikuntaseuran kaikkein aktiivisin liikkuja. Että se olisi semmoinen kaveri, joka ei kauhean hyvin viihdy koulussa. Tämmöisiä erilaisia hahmoja meille tarjoillaan vaikka jossain amerikkalaisissa TV-sarjoissa tai elokuvissa, mutta ne ei itse asiassa pidä paikkaansa. Vaan todellisuudessa, kun me tutkitaan, niin me nähdään, että koulumenestys,
menestysopinnoissa ja myöskin sitten suoriutuminen erilaisissa muistitehtävissä, oppimistehtävissä, niin on parempaa niillä, jotka harrastaa liikuntaa. Samoin sitten kun katsotaan ikääntymistä, niin nähdään, että liikuntaa harrastavien aivot ikääntyy hitaammin, eli siellä on vähemmän näitä ikääntymisen merkkejä näkyvissä, jos liikuntaa on harrastettu. No tästä ei tietenkään nyt ihan suoraan vielä voi päätellä, että aiheuttaako se liikunta sitä positiivista suoriutumista, koska syy-seuraussuhteet ei tässä vielä tule selville, vaan meidän täytyy tehdä toisen tyyppisiä tutkimuksia. Meidän pitää tehdä tämmöinen tutkimus, että me otetaan henkilöitä, testataan heidän oppimistaan tai heidän suoriutumistaan jossain koulutehtävissä, ja sitten me jaetaan heidät ryhmiin niin, että toiselle ryhmälle lisätään liikuntaa, toinen ryhmä jatkaa samalla määrällä liikuntaa kuin ennenkin. Ja tämän jälkeen me vasta voidaan uudelleen testaamalla päätellä, että onko se sen liikunnan vaikutusta, että tämä suorituskyky on näin hyvää. No, tällaisia testejä on tehty, tällaisia tutkimuksia on tehty jonkin verran, ja niissä tutkimuksissa on huomattu, että tämmöinen pitkäkestoinen liikunnan lisääminen vähintään 3 kuukauden ajaksi, mutta yleensä näissä tutkimuksissa on käytetty pidempiä aikoja, 1,5 vuotta tai jopa 2 vuotta, niin nähdään, että tämä liikunnan lisääminen parantaa tuloksia näissä erilaisissa testeissä. Erityisesti nähdään näitä testitulosten paranemisia niillä henkilöillä, jotka liikkuu vähemmän. Eli jos liikutaan vähän muuten ja sitten siihen lisätään vähänkin sitä liikuntaa, niin nähdään, että tulokset näissä koulutehtävissä ja myöskin tulokset näissä muistitehtävissä ja tarkkaavaisuustehtävissä paranee. Eli liikuntaa voidaan käyttää, liikunnan lisäämistä voidaan käyttää helpottamaan sitä oppimista ja siinä koulussa pärjäämistä ja suoriutumista. No, tämä on aika kiva uutinen. Se tarkoittaa sitä, että joka kerta kun sä lähdet ulkoiluttamaan koiraa tai sä lähdet potkimaan pudista pihalle tai sä lähdet mikä tahansa se sun lemppariliikuntamuoto sit onkaan, niin sä samalla työskentelet sun koulumenestyksen hyväksi. Ja sehän on tietysti tosi hyvä juttu. No, aivoissa myöskin nähdään tämä liikunnan lisäämisen vaikutus. Eli tässä tutkimuksessa oli 120 koehenkilöä, jotka oli tämmöisiä vähän liikkuvia ihmisiä. Ja heidät jaettiin 2 ryhmään ja toinen ryhmä rupesi liikkumaan 3 kertaa viikossa aika tämmöistä rivakkaa kävelyä. Eli heillä oli ihan sykemittarit, joista he näki, että he kävelee riittävän reippaasti. Ja 40 minuutin kävelylenkkejä heillä oli sitten 3 kertaa viikossa. Ja toisella ryhmällä oli myöskin 3 kertaa viikossa näitä tapaamisia, mutta he eivät lenkkeileet, vaan he venyttelivät ilman, että syke nousee. Ja nyt jos me verrataan, mitä sitten aivoalueilla tapahtuu näillä 2 ryhmällä, niin nähdään, että tuolla sinisillä käyrillä näkyy tuon hippokampuksen, eli aivojen muistialueen koko. Ja se, mitä tuolla punaisella merkatulla ryhmällä näkyy, se on se perusryhmä, joka ei muuttanut sitä toimintaansa, sinne tuli vain sitä venyttelyä, mutta ei tullut mitään pulssia nostavaa liikuntaa, niin heillä toi hippokampuksen tilavuus pienenee. No, tämä kuulostaa tosi pahalta, mutta se on valitettavasti ihan tavallista aivojen vanhenemista. Eli siinä ei ole mistään sairaudesta kysymys eikä mistään. Tällä tavalla meidän aivot muuttuu, kun me ikäännytään. Mutta tuolla toisella ryhmällä, tuolla sinisellä viivalla merkatulla ryhmällä, niin siellä näkyykin näiden aivojen hippokampuksen alueiden kasvamista. Eli se liikunnan lisääminen heidän tapauksessaan aikaansai tämän aivojen muistialueen kasvamista. Tuolla toisella aivoalueella, kaudat ja tumakkeen alueella, niin ei juurikaan muutoksia näkynyt. Eli tämä muutos selvästikin kohdistui erityisesti juuri tuonne hippokampukseen, eli aivojen muistialueelle, ja myöskin sitten otsalohkojen alueella on muissa tutkimuksissa nähty samantyyppisiä muutoksia. No, näissä ei pelkästään nyt tapahtunut muutoksia näissä aivojen muistialueissa, vaan nähtiin myöskin muistisuorituksessa. Eli näitä koehenkilöitä testattiin tämän tutkimuksen ajan myöskin, että miten hyvin he muistavat. Ja nähtiin, että näillä ihmisillä, joilla tämä muistialue kasvoi, niin heillä myöskin se muistisuorituminen parani. Eli liikunnan avulla pystyttiin parantamaan näiden koehenkilöiden muistia. No, miten tämmöinen nyt on mahdollista? Mitä siellä aivoissa itse asiassa tapahtuu silloin, kun sitä liikuntaa lisätään? Semmoinen ihminen, joka ei harrasta liikuntaa, kun hän ryhtyy lisäämään sitä liikuntaa siihen päiväänsä vähänkin, pienenkin määrän, ei välttämättä edes mitään varsinaista urheilua, vaan ihan semmoista arkiaktiivisuutta, just niin kuin koiran ulkoiluttaminen tai se, että tullaan pyörällä tai kävelen kouluun, jos aikaisemmin on tultu bussilla tai autolla,
niin siellä nähdään, että aivojen verenkierto paranee. Liikuntahan vaikuttaa sydämen toimintaan ja se verisuonisto siellä aivoissa on tietysti aivojen kannalta tosi tärkeä, koska se verisuonisto tuo sen kaiken ravinnon ja hapen, mitä ne aivot tarvitsee, ja se pitää kuljettaa sinne ihan jokaisen hermosolun luokse, ihan niitä pienimpiä verisuonia pitkin. Ja juuri ne kaikkein pienimmät verisuonet, niin ne hyötyy siitä, kun sitä liikuntaa lisätään. Samoin nähdään sitten otsalohkon aktivoitumista. Otsalohko on se alue aivoissa, jolla me ohjataan meidän omaa toimintaamme, eli se on siinä mielessä hyvin tärkeä aivoalue. Sitten liikunnan lisäämisen seurauksena nähdään myöskin eri aivoalueiden välisten yhteyksien vahvistumista. Eli siellä on vahvemmat valkean aineen radat, ja se tarkoittaa sitä, että tieto eri aivoalueiden välillä kulkee nopeammin ja tehokkaammin, eli kokonaisvaltaisesti aivot pystyy paremmin käsittelemään tietoa. Sitten nähdään myöskin aivokuoren vahvistumista. Tuossa äskeisessä tutkimuksessa oli siellä hippokampuksen alueella. Siellä nähdään siis enemmän soluja, enemmän solujen välisiä liitoksia, solut on aktiivisempia. Eli tämä on just sitä ikääntymisen merkkejä vastaan taistelemista ja semmoiset nuorekkaat, tehokkaat aivot on juuri tällaiset. Ja sitten lisäksi aivoissa myöskin liikunnan seurauksena syntyy uusia hermosoluja. Aikaisemmin ajateltiin, että meillä on ne hermosolut, mitkä meillä on, ja niiden kanssa pitää yrittää pärjätä ja uusia ei tule. Mutta nyt nämä uudet tutkimukset näyttääkin, että itse asiassa liikunnan seurauksena aivoissa syntyy uusia hermosoluja nimenomaan siellä muistialueella, siellä hippokampuksen alueella. Tässä tutkimuksessa on tutkittu sitä, että syntyykö niitä soluja enemmän kestävyysharjoittelun vai voimaharjoittelun seurauksena. Ja tuossa näkyy, että ehkä tässä tutkimuksessa jonkin verran enemmän kestävyysharjoittelun seurauksena, mutta joka tapauksessa tärkeää on se, että molemmissa liikuntamuodoissa niitä uusia hermosoluja syntyy sinne hippokampukseen. Ja tässä on toinen tutkimus, jossa oli tutkittu juoksemista, ja siinä nähtiin, että soluja syntyy sitä enemmän, mitä enemmän juostaan, mitä enemmän juoksukilometrejä on, tai ja myöskin, että mitä parempi juoksukunto tällä harjoittelulla on saavutettu, niin sitä enemmän uusia soluja sinne myöskin on syntynyt. Eli mitä enemmän sitä liikuntaaktiivisuutta on, niin sitä enemmän syntyy niitä uusia hermosoluja sinne hippokampuksen alueelle. No nämä uudet solut siellä hippokampuksessa, niin ne on tosi herkkiä ja ne kuolee tosi helposti. Ja se, mikä pitää ne uudet vastasyntyneet solut hengissä, niin on oppiminen. Eli tässä näkyy ryhmä, jolla ei ollut mitään oppimistehtävää tuossa vasemman reunimmaisena. Siellä syntyi uusia soluja ja niistä osa jäi henkiin. Osa kuoli. Sitten tuossa keskimmäisessä pylvässä nähdään ryhmä, joka oppi heti sen liikuntasuorituksen jälkeen, oli uuden oppimista, ja nähdään, että heillä paljon suurempi osa näistä uusista soluista jäi henkiin. Sitten tuossa vielä kolmantena ryhmä, jolla oli oppimistehtävä, mutta he eivät oppineet. En tiedä miksi, mutta he eivät oppineet. Ja heilläkin jäi niitä uusia hermosoluja henkiin, mutta vähemmän. Eli se hermosolujen henkiin jääminen, niin se oli erityisen tehokasta silloin, kun oli tämmöistä vaativaa oppimista. Ne uudet hermosolut löytää silloin paikkaansa, ne sitoutuu toisiin hermosoluihin, ne alkaa olla aktiivisia siellä, ja silloin niille tulee se oma paikka siellä, ja ne jää henkiin. Eli se liikunnan yhdistäminen tähän vaativaan oppimiseen, niin se saa aikaan sitä, että sinne syntyy niitä uusia soluja, ja niistä myös mahdollisimman iso osa jää henkiin. No sitten vielä yksi asia, joka liittyy oppimiseen ja aivoihin, ja se liittyy tähän tiedon tallentamiseen. Nimittäin opittu tieto, kaikki se, mitä me tänään päivän aikana opitaan, niin se tallennetaan muistiin ensi yönä. Eli se, että miten hyvin sä muistat nyt tästä luennosta asioita, niin se riippuu tietysti siitä, että miten hyvin sä pystyt nyt keskittymään ja kuuntelemaan, mutta myöskin siitä, että miten hyvin sä nukut ensi yönä. Voisi luulla, että aivot lepää yöllä. Mutta se ei pidä ollenkaan paikkaansa. Päinvastoin. Aivoilla on tiukka työpäivä yön aikana, eli niillä on paljon hommia, mitkä niiden pitää yöllä saada valmiiksi. Ja tarvitaan sitä nukkumista, hiljaisuutta, rauhallista, syvää unta siihen, että nämä työtehtävät saadaan tehtyä. Ja nämä työtehtävät aivoilla nimenomaan on sitä tiedon tallentamista. Eli sitä tietoa, uutta opittua tietoa, mitä päivän aikana on opittu, niin sitä perataan ja sitä järjestellään ja sitä siirretään sinne pitkäkestoisen muistin puolelle yöaikaan. Tämä vaatii unelta aika paljon.
Se tarkoittaa sitä, että unen pitää olla riittävän pitkää, siellä pitää olla tarpeeksi niitä unitunteja yhteenlaskettuna, ja sitten myöskin, että meidän pitää saavuttaa hyvää, laadukasta, syvää unta. Muuten tämä muistiin siirtäminen ei onnistu yhtä hyvin. Suurimman osan ihmisistä kannattaisi nukkua 7,5 tai 8 tuntia yössä. Jos ajattelee, että on tosi paljon tsempannut jonkun oppimistehtävän kanssa, ja sitten seuraavana yönä ei nukukaan kunnolla, niin se menee tavallaan vähän hukkaan. Kaikki se, mitä on sijoittanut siihen oppimiseen ja tsemppi ja kaikki se toiminta, niin se valuu hukkaan, koska seuraavana yönä, jos ei nuku kunnolla, niin se ei tallennukaan muistiin. Eli vaikka on oppinut ne asiat, niin sitten seuraavana päivänä ei kuitenkaan enää muista niitä. Onko sulle käynyt joskus näin? Kuulostaa mulla ainakin tutulta. Eli nukkuminen kannattaa varsinkin sen jälkeen, kun on tsempannut ja opiskellut uusia asioita. No, nukkumaan kannattaisi mennä suunnilleen samoihin aikoihin joka ilta. Ja monesti käy sillä tavalla, että tulee viikonloppuna valvottua myöhempään. Ja jos tulee valvottua ihan tosi paljon myöhempään viikonloppuna, niin silloin aikaan saa itsellensä tämmöisen jetlagin, eli tämmöisen aikaerorasituksen. Sehän on ihan kuin sä vaihtaisit aikavyöhykettä, kun sä yhtäkkiä valvotkin hirveän paljon myöhempään, ja sitten tulee taas se arki, ja pitäisikin sitten taas herätä aikaisemmin. Eli joskus puhutaan, että nuoret elää kahdessa aikavyöhykkeessä, että arkisin pitää raahautua kouluun aikaisin ja silloin yrittää mennä sitten vähän aikaisemmin nukkumaankin, mutta sitten viikonloppuisin valvotaan hirveän myöhään ja nukutaankin sitten myöhään ja koko se unirytmi siirtyy. Ja sitten taas maanantaina pitäisi yrittää siirtää se unirytmi takaisin. Ja tämä on aika raskasta ja se kyllä estää oppimista. No, ulkoilu ja liikunnan avulla pystytään parantamaan unta. Eli varsinkin aamupäivällä, keskipäivällä ja iltapäivällä tapahtuva ulkoilu ja liikunta, niin se lisää sitä syvän unen määrää ja se parantaa sitä unen laatua. No, poikkeuksena tästä on se, että jos just ennen nukkumaan menoa tapahtuu tämmöistä hyvin raskasta liikuntaa tai tämmöistä hyvin innostavaa tarkkaavaisuutta vaativaa liikuntaa, niin kuin vaikka joku pallopeli, salibändi tai joku koripallo tai joku, niin se voi häiritä nukkumista. Eli sen liikunnan pitäisi sijoittua jonnekin muualle kuin niihin ihan illan viimeisiin tunteihin. Omasta unestaan kannattaa pitää huolta. Eli kannattaa kyllä tsempata sen asian kanssa, että saavuttaisi sellaisen hyvän nukkumisen tavan. Tässä on tämmöinen unen pikahuolto-opas, eli se päiväaikainen aktiivisuus on tosi tärkeää, ulkoilu aamupäivällä, keskipäivällä, vielä iltapäivälläkin on tosi tärkeää. Sitten talvella saatetaan tarvita kirkasvalolamppua, ja sitä kirkasvalolamppua käytetään siis aamulla ja päivällä, ei missään nimessä illalla enää. Makuuhuoneeseen kannattaa kiinnittää huomiota, onko siellä tarpeeksi pimeätä, onko siellä tarpeeksi viileätä. Myöskin syömisrytmiä kannattaa miettiä, mikä on just sulle sopiva syömisrytmi. Ei kai käy niin, että ihan hirveän myöhään illalla syödään se kaikkein suurin ateria ja se sitten häiritseekin unta. Sitä kannattaa myöskin kokeilla. Sitten ruutuaika. Jos kaikkein kiihkeimpiä pelejä pelataan vielä just ennen nukkumaan menoa, niin silloin käy kyllä semmoisilla kierroksilla, että hyvää unenlaatua on tosi vaikea saavuttaa. Et ne viimeiset tunti pari ennen nukkumaan menoa, niin ne pitäisi rauhoittaa semmoisille tavallisille rauhalliselle tekemiselle. No niin, yhteenvetona siis liikunnasta, aivoista ja oppimisesta. Liikunta on tietysti terveellistä ihan yleisesti meidän koko keholle, mutta erityisesti aivoille. Eli aivot saa erityisesti hyötyjä siitä, että me harrastetaan liikuntaa. Liikunnan harrastaminen kehittää meidän aivotoimintaa ja aivojen terveyttä. Liikunta vaikuttaa erityisesti otsalohkon alueella ja hippokampuksen alueella, ja nämä on niitä aivoalueita, jotka liittyy muistiin, tarkkaavaisuuteen, oppimiseen ja niin edelleen. Paras oppimistulos saavutetaan heti vauhdikkaan liikunnan jälkeen, vaikka se liikunta olisi ollut lyhyttäkin. Ihan kevytkin liikunta kannattaa oppimisen aikana. Eli se, että edes seisoma-asentoa kokeillaan silloin, kun alkaa väsyttää tai tuntuu siltä, että oppiminen ei luista, niin joku muu tapa kuin se paikalla istuminen niin voi siinä tilanteessa olla parempi. Liikunta auttaa parantamaan unta ja uni on hirveän tärkeää oppimisen kannalta. Ja samoin sitten liikunta auttaa meidän muistitoimintoja.
Ja pitkällä tähtäimellä paras aivoterveys saavutetaan sillä, että me yhdistetään liikuntaa ja oppimista. Eli molempia kuuluu meidän jokaiseen päivään. Kiitoksia.